Nyt mä näytän teille oikein, miten tehdään semmonen kunnon aamujuoma. Se on tämmönen mikseri, tämmönen leikkuri. Olisiko tämä joku... Tämä on tämä joku 700 grammaa. Sinne mennä, tai millilitraa. Appelsiinia. Sitten on päärynää. 1 päärynä. Ja sitten 1 iso appelsiini. Tästä tulee kuulkaa tosi hyvä. Tänne voi panna vaikka kananmunna, jos haluaa, tai peikkonia. Mutta sitten ei tule hyvää. Mutta jos pannee vaan yhden päärynän ja iso appelsiini ja sitten pistää vähän ihan pikkusen kanelia. Mä ruukaan laittaa liiteen kanelia sinne ja sitten ihan vähän vanilinisokeria. Niin tämä on, kuulkaa, tämä on nopea tehdä ja tämä terveellisyydestä tiedä, mutta mä luulen, että se on aika terveellinen. Tää on tämmönen, että se on sitten turpo, näin saa painaa. Mä luulen, että tämä on niin hyvä juoma, että se on ihan rupeaa varmaan tukkakin kasvaa ohi muille, kun tätä juo. Mä vasta viime viikolla huomasin, että se pitää appelsiini tehdä näin. Silloin se on hyvä. Valmis. Ja sitten vaan lasi. No niin, skål! Tämä on kuulkaa tosi hyvää. Kannattaa kokeilla. Siinä on tosi hyvä tipsi teille. Kuullaan. Hei hei. Ja hyvää pääsiäistä kaikille.